Hello taas. Ensinnäkin kiitos kaikille ihan superisti, ketä on äänestänyt mua finaaliin. Saatiin videotehtävää taas. Lempiaktiviteettia piti tässä videolla kertoa, niin. Tai sitä, että mistä sut todennäköisemmin löytää. Niin mut löytää todennäköisemmin ihan kotouta, musiikit korvilla tai sitten tuota metsästä. Mä tykkään käydä pitkillä kävelyillä ton mun koiran kanssa. Ja siis melkein mitä pelottavamman näköinen metsä, niin sitä upeampi ja kiehtovampi se mun mielestä on. Ja niin kun viihdyn todella hyvin. Kyllä siinä niin kun siis oikeasti mieli rauhoittuu ja viihdyn pitkiäkin aikoja jossain random metikössä vai kököttämässä. Vaikkei tää nyt ehkä niin kun, silloin en näytä ihan tältä, mutta yleensä arkena on vaan perus röllipeikkona. Lapsista asti viihtynyt luonnossa ja metässä ja kalassa ja tämmöistä, niin tälleen kuin helsinkiläistyneenä tai no nyt vantaalaistuneena, niin, ei ihan hirveästi semmoisia niin kuin mahdollisuuksia ole kuin siellä maalla. Niin on tää ihan tosi kiva, että tuossa vieressä on esimerkiksi tommonen kallio ja metsää tosi tosi paljon, missä voi tallustella käytännössä ihan rauhassa. Ja sitten kun mäkin on aika yöeläin, niin yöllä varsinkin saat olla siellä ihan yksin. Ei ole muuta seuraa kuin koira. Ja se on mitä pelottavamman näköinen metsä melkein, niin sitä parempi. Että keskellä yötä käyt siellä hiippailemassa. Se on ihan normaalia. Mutta joo. Vastaus on metsä.